matkalla Keuruulle katsomaan Extreme Dudesoneita! Nyt ollaan täällä Keuruun markkinoilla tultu katsoa Extreme Dudesoneita, ne on tuolla, ne esiintyy tuolla. Ja kun me kättää Dudesoni-faneja ollaan, niin tästä lähtee. Osun just tohon takaosaan. Ai jee! Extreme Dudesone! Mun vuoro. 1, 2, 3. Oi vittu! Kyllä olet liian hiljaa. 1, 2, 3. Oh. Älkää vittu noura! Ei jalkaa poikki! Ei jalkaa poikki! Jalka on ihan pinossa! Ai vittu! Nyt on jalka ihan pinossa! Jarppi soita ambulanssi! Arvi apua! Laittakaa ambulanssi! Jalka on ihan pinossa! Niin näettekin jotakin. Näette vaan! Mikä meininki, hä? Jee! Otetaan vielä sellainen kunnon Keuruun markkinoiden mittava huuto. Kaikki yhteen äänet kun laskee 3. Niin paljon ääntä kun teistä lähtee. Ristuksen komia meininki. Meillä on täällä ihmisiä niin paljon, että mulla on ainakin heti sormet kesken, kun mä rupean teitä ynnäämään. 1, 2, 9. Hei, meitä on täällä Jarno! Jarppi! Kattokaa tätä täydellistä vartalaa. 80 kiloa erotiikkaa. 90! En mä yhtään itse rakas oo, kun mä omaa kuvaan niitä. Ja Jukka! No niin, että päästään saa hyvän alkulämpöön räjäyttää tää koko homma. Käyntiin Pohjalaisella köyden vedolla. Miten olis? Ja tää on vähän sellainen laji, että mitä lujempaa te huudatte, sitä enemmän me juostaan. Löytyy, kaikki on mitä ei oo varastettu. Hei, homman nimi on sellainen, että teitä on niin paljon, että nyt pitää lähteä sitten hyvin ääntää. Mitä lujempaa te huudatte, niin sitä lujempaa jätkät juoksee. No niin, Pohjalaisella köydenvedolla on hyvä saada aina markkinat alkuun. Ja tätä niin, kutsutaan myös pähkinän särkeäksi. No niin, ootteko valmiina? Lasketaan 3 alaspäin. Kaikki yhteen äänen. 3, 2, 1. Ei sopii miettiä, että olette enemmän pitää ääntä. Pitää nähdä uudestaansa. Ei tässä oo kyllä mitään järkiä. Tyhmyydellä ei oo rajaa. Haluatteko nähdä uudestaansa? 3, 2, 1. Pitäisikö tuolle Jarnolle ottaa toi pyörä alle, niin saatais vielä vähän lisää vauhtia. Joo. Vai pistetäänkö pyörä alle, hää? Joo! Ja Dudsonimoiseen
tyyliin meillä on veneturengas puhki valmiin. Anna vähän vauhtia sille vielä oikein lykäte. No niin. Tää on komia, tästä high-techia. Ja jarruja tässä ei oo. Mut meillä on vaan yksi vaihe ja se on täysillä. 3, 2, 1. Mikä nyt on? Jarppi, lämpäityy sieltä kuule. Mä jään tähän, käytä. No niin. Ei oo ollenkaan mieltä enää käyttää. Mutta hei, kaikki tietää meidän lempihaamo Akuanka. Sen takia meillä on täällä harava. Ja Akuanka on taas sellainen hölmö kaveri, joka aina onnistuu jollain tavalla pelaamaan itseänsä tai muuten vaan vähän epäonninen. Niin, tämähän sopii tähän markkinahenkeen, kun tosiaan on harava. Kaikki on nähnyt sen, kun Akuanka oikein polkaaseen tuohon harvaan, niin että se kolahtaa tuohon ottelokkoon. Eikö? Joo. Katsotaan, kun meillä on Pohjanmaalla tapana pitää kauheaa meteliä, niin nyt kaikki on sitten mukana aina. Eikö? Ei, saahut! No niin, kuinka se menekään? 3, 2, 1. Ai. Otettiin. Kyllä ihminen on tyhmä. Mutta tuntuu, että se on vaan tollanen toispuoloinen, niin hankitaan nyt se sarvi tuohon toisellekin reunalle, vai mitä? Joo. No niin! 3, 2, 1. Toisella! Haravossa! Vielä kerta! Nyt äkkiä! 3, 2, 1. Hei! Kato! Pohjanmaa on tunnettu fritsuistansa, niin meillä on sen takia täällä jättikuminauhoja. Tää on siis ainut keino meidän saada fritsuja, emäntihän me ei saada. Ja sitten kattokaa, kun vaikka nämä markkinat on, niin näähän on periaatteessa jonkin sortin festivaalit, niin siellä on aina tapana sitten noita kesäkissoja narrata. Ja jää tällaisia ilkeitä läntejä, joita sanotaan fritsuiksi. Ei kun vedätte ensin vattaa. Eikä kohta. Ensin vattaa, hä? Nyt tehdään oikeasti koko vartalo. Koko vartalo käsittely. Kaikki tietää, että kuminauha oikein räsähtää ei ole, kuinka ilkiä se on. Me tehdään täällä jättikuminauhalla. No jälleen kerran teillä, hyvä yleisö, on se suuri rooli tässä, että pitää saada sitä meteliä. Mitä lujempaa taas tulee meteliä, niin sitä pitemmälle jätkät venyttää. No niin! Hei! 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 Pistetään selkään toisen! No niin, kumpikin siihen nyt vierekkäin, mä venytän. Reilu jätkä toi meidän Jarkko. Oikein huumorikaveri. Hei, mitä hyötyä on kavereista, jos kavereista ei oo mitään hyötyä? Vielä stand-up-koomikko. Tässä meillä ollaan Jarpilla oikein laulu. Laula mukana. Vähän vastaan paljaksi. Lihavat leposia ei ne keksi, muille keposia kun on runsas vihainen, niin ei oo vihainen. Hei! Varmaan huomasitte sen syy, että minkä takia me ei olla bändi. Aina haluttiin, mutta ei oikein lahjat riittänyt. No niin, hei! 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 Selkää, ihan saatana.